Se on aika seikkailla. Okei. Eli nyt kun tiedetään, että toi on tota, tonne mennään seuraavaksi, niin mun kannattaa varmaan, missäs muuten pili on? Ah, se on tossa. Se saa olisi kiva, jos pääsis niinku tonnekin puolelle suoraan, mutta inkripponit maahan. Sen saat antaa. Pistooliammuksia. Ja missä se pistoli? Onko se tuolla? Ota se. Yes. Sitten mennään. Häni joo. Let's regroup. Okay. Loput saa jäädä tänne. Hei! Apina! Pili lähti painimaan apinan kanssa. Nyt joku pervohyypiö yrittää tulla heti sieltä. Oh no! Ei, se kosketteli mua. Ai. Se kuoli kahdesta. No, Billy lähti. There's no power going to the cable car. Something must have gone wrong with its power regulator. No niinpä tietenkin. Sähköt poikki. Mun täytyy siirtää nämä kaikki tavarat tonne. Tonne vaunuun sitten. Aika surullista. No, peli kuoli. Valitettavasti mä en pystynyt pelastamaan sitä. Billy is dead. Hyi suotana. Täällähän on hyönteisiä. Miksiköhän ne vaan on tossa? Tapoinko mä ne kaikki? Ne ilmarotko se oli repinyt tuolta irti. Aikamoisia veikkosia. No niin. No, Pili kai sitten jää kuolemaan jonnekin. Heippa, Pili. Oli hauska tuntee. Mut sä olit joka tapauksessa rikollinen. Vaikka oikeesti et ollutkaan. Sut oltiin vaan lavastettu syylliseksi, mutta ei voi mitään. Semmosta se on. Mitäs täältä löytyy? Kuollut ruumis.
Lamma... Numi. Joo. Magnum. Ja nyt mä joudun tuomaan nää saamarin tavarat tänne. Hienoa. No, ei muuta kuin siirtelee. Koska mä en ajatellut jättää noita kyllä tänne. Otetaan toi magnumi. Rebekkalla on iso tykki. A large handgun, capable of firing powerful magnum rounds. Mutta mä sitäkään kyllä tarvitte. Mä otan ainakin tärkeimmät. Eli... Healing spray. Acid roundsi. Tarviiko mä inkrippuneet välttämättä? En mä sitäkään tiedä. Magnum roundsi. Jotain, no healing herppeä. Sitten mulle mahtuu vielä yksi. Toi yksi acid roundikin on. Toi on aika tärkeä kanssa. Kaasukanisteri. Polttoainekanisteri. Loput, no, aika turhia. Jos tänne pääsee takaisin, niin mä saan joskus ne. Toivottavasti ei voi jäädä softlockiin. Kun jättää ton... Aika paljon pystyy jättää tavaraa tänne. Tää heittää niinku kaikki tänne lattialle vaan. No tossa noin. Ei pysty jättää enempää. Harmi. Mun ei pitänyt kyllä mennä ulos. No oikeastaan nyt kun mä menin tänne ulos, niin voinhan mä tietenkin ottaa nääkin nyt sitten tästä. Täytyy kyllä sanoa, että tää systeemi on melko hölmö. No veitsi ei mahdu. Tosin mä voisin tietenkin hiilata täysiin, koska siis mä otin hittiäkin siinä. Mä en tiedä, onks mä niinku ihan periaatteessa kuoleman partaalla. No joo. Käydään hakee se veitsikin. Nyt kun pystytään. Tämä on semmonen peli, mitä mun ei kannattaisi pelata kyllä loppujen lopuksi. Liikaa niinku... tämmöstä perfektionistia ja... liikaa niinku min-maksaamista joutuu kaikki kerää ja ottaa. Olisi eri asia, jos... Start the cable car. Yes. Olisi eri asia, jos tietäisi tarkalleen, mitä tulee vastaan ja mitä tarvitsee.
missä me nyt ollaan. Aa, herppeä. Pystyks mä tänne jättää? Näin mä. Sitten mä voin poimia nämä herpit kanssa. Voin poimia ne, että mä voin heittää ne maahan. Ja sitten mä käyn kyllä hakemaan niitä aseitakin. Otetaan... No. Tää on handgunni. Mun ei pitänyt kävellä sinne. Ympyrä ei muuten tee mitään. Otetaan toi yksi acid-granade ja jos tulee tota... Onko se granade launcher tossa? Joo. Otetaan nyt sitten toikin. Let's menti. Okei. Mitä tuossa lukee? Large elevator. Operation Carbar. It's locked from the other side. Rebekka lähtee seikkailemaan. Rebekka lähtee seikkailemaan ja Billy on kuollut. Aika rankkaa. Tää on itse asiassa aika tutun näköinen paikka. Resident Evil 2:sesta. Yep. First aid spray. The cabinet door is open. There's nothing left inside the cabinet. Some worker helmets. It's tightly sealed. Tuolta itse asiassa tullaan Resident Evil 2:ssa. Aa. Täällä on granade rounteja. Ink ripponi. Kartta. Factory. No eipä nyt oo mitenkään hirveän paljon tutkittavaa. It's a control panel. There's a keyhole. The blackboard lists the working schedule of this construction site. Pistooliammuksia. Mä en tarvi kahta noita. Sitten se kannattaa varmaan muuten laittaa semmoiseen paikkaan, että
mä näenkin sen. Niin kuin esimerkiksi tähän. Hissi. Mind your... What my step? Joo, mind your step. Täällä tulee Resident Evil 2:ssa, siis alkuperäisessä, niin... toi Mr. X ainakin yhdessä. Something is being displayed. A giant humanoid being is suspended in bio-organic fluid inside a capsule. No onkohan se Tyrantti? Take the factory key. Jaha. Miten sattuikaan, että se on täällä. There's something written on the tag. The tag reads... Ooh. Hyi saatana. Ai. Ei. Ei. Ne ei antanut mun juosta ohi niistä. Saatana. Ja nyt ollaan taas koosana. Mä justiin hiilasin. Ja taas koosanilla. Siis... Joku voisi sanoa, että... menee hermot. Mutta en minä. Ehkä tämä toimii tähän. Eipä oikein muita vaihtoehtoja oo. Ja sit taas toi hissi. Jutsku. The up key has been inserted. Now the turntable should move. The up key. Ei niinku down kiitä oo. Tai tarvikseen niinku jostain syystä erikseen sitten. Tarviiks mun seivata? Ei kai. Vai pitäisikö seivata? Mä en oikein tiedä. Tää on jotain tynnyreitä. Siis hetkinen. Eiks tässä pitäisi olla tota toi... se semmonen... laite. Vai onks tää nyt sitten joku eri paikka olevina? Ei kyllä, tää on sama. Mä en tiedä. Eli jos mä menen alas, niin mihin tää sitten niinku menee?
tonne. Eikö tää muuta oo? No ei kai sitten. Kaipa mä sitten nyt varmuuden vuoksi ei vaan. Varsinkin kun... Täh! No joo. Varsinkin kun ne saatana hunterit pieksi mua. Niin mä seivaan. Jos mulla on jotain 20 inkriponia, niin... No. Musta tuntuu, että ne ei tuu ihan heti loppuun, vaikka mä niitä käyttäisinkin näin. Otetaan first aid spray mukaan ja... Let's go. Go, go. Kun toi näyttää, että tuolla alhaalla nyt on vielä sillä, että tänne pääsee takaisin. Joku on heittänyt tuolin siihen. Mennyt hermot. Rum. On tää se sama, mutta minkä takia tää on niinku... Tosta puuttuu se semmonen vehje, mikä oli Resident Evil 2. Tuossa päällä oli semmonen... Mikä oli niinku hytti. Minnes mun täältä pitää mennä? Aa niin, tää on tää paikka, joo. The door reads security room. There's no need to search this place. Täh? Onpas. Perkele. Aha. Don't shoot. No sehän on toi. You're alive. Are you okay, Rebecca? Where is everybody? They should have arrived here before me. Haven't you seen them? That's unfortunate. If we go straight from here, we should arrive at an old mansion which Umbrella uses for research. Come on, let's go. Wait, I've got to find Billy. Billy Cohen? You mean you found that criminal? Yes, but we got separated and... No point worrying about him. He won't make it. Come on, let's go. Sir, please. I need to find him. Don't worry, I'll catch up with you. Rebecca... All right. Just be careful. I never saw him again. En koskaan nähnyt häntä enää uudelleen. You've already searched this area. No en. Aha. Ai jaa. Eikö tää ollut se, tähän oli se, there's no need to search this place. Tää oli se power, tai toi hemmetin power plantti, tai mikä nyt olikaan. Tuossa joku lappu. No. Ne jotenkin tosi ärsyttävää, miten tää kamerakulma tekee tää, vaikka sä periaatteessa se on, että sä pidät yhteen suuntaan pohjassa, niin... Ei mitään. Pääseks sä muuten enää täältä ylös? It's not working right now. The device looks like it's used to activate elevator. There's a keyhole. Mun pitää tehdä toi. Mut siis sä et pääse varmaan täältä enää ylös, niinkö?
It refuses to move any further. Joo. No. Ärsyttävää, mutta pakko tehdä noin. Elevator key. Se ei käynyt tohon. A key necessary to get elevator running again. Again. Eli siis... Se ei oo tähän kuitenkaan. Joo. Ei oo. Ja kun karttaa kattoo, niin... Tää menee tonne. Takasi. Ha. No mihin se sitten menee? Tota... Aha, piti olla vaan tarkalleen oikeassa pikselissä. The elevator has been activated. Tota, sehän on tairantti. Tota... Joudunko mä tappelee tota vastaan? Just joo. Mulla ei oo hiilikiitä meitä. Au. Ehkä mun ei kannata ammuskella sitä pistoolilla. Ouch. Just. Se osuu niinku joka kerta. Toi ei tarvitse tehdä ihan hirveästi siihen mitään. Nonni. Sinne meni. Tota ei pysty niinku mitenkään väistämään. Just. Resident Evil Zero. No se oli mun ensimmäinen kuolema pelissä. Mun täytyy sanoa, että... Se oli aloittelijatrappi. Jos et tiedä, että se on siellä, niin käy noin. It's dark and silent, but you can still feel your heartbeat. Ajattelin, jos mä en olisi seivannut tuo. Mä olisin joutunut tekemään kaikki saatana uudestaan. No nyt mä tiedän. Noi. En tee mitään noilla.
Otetaan healing itemi. Mä en tee mitään pistooliammuksilla. Mutta mä kyllä ajatellut magnumiakaan käyttää. Jätetään toi. Eiköhän se menis noilla granaderaundeilla. Sitten mennään hakeen tota... Mä käytän sen yhden acid roundin tuolla kanssa. No ihmekään, että ne muuten antaa näitä... Näin helvetisti. Mä edes tiedä tekeekö siihen mitään hirveästi se fire. Se niinku näytti siltä, että se ei niinku niin hirveästi välittäisi, mutta... Ja sitten muuten... Niin. Toimiikos tämä systeemi, jos mä jätän niitä tähän? Ei. Sä et pysty jättämään näitä, joo. Pystyt sentään skippaa. Pystytkö sä jättämään tähän? Joo. Mä jätän ton nyt varmuuden vuoksi tohon. Onkin pystyy skippaa. Siis se, että sä et pysty dodgeen sen hyökkäystä, on niinku jotenkin kyllä niin, siis. Pystytkö sä ehkä peittaan sitä niinku... Aa. No just. Saas nähdä tehoako tähän. Okei, okay. Joo. Tanssitaan sen päällä. Saatana, mikä paska. Paska. No,
Sehän meni aika hyvin. Vaan yksi healing itemi meni. Okei, nyt mä pääsen jonnekin. Mulla ei tietenkään mitään muita ammuksia muuta kuin nää ja... Aha. Mä haluan päästä tonne. Eli onko se sitten niinku ykkönen? Mä haluan päästä takaisin hakemaan mun tavarani sieltä. Täh? Tämähän on tuttu paikka. Mutta mitä mä teen? Tääkö olisi niinku sillä, että sä pääset takaisin hakemaan näitä tavaroita? Jaa. Mun ei olisi tarvinnut siirtää yhtäkään niistä tavaroista. Mun olisin päässyt suoraan tuonne. Paitsi jos siellä on vihollisia tietenkin. No mikä näistä nyt sitten on? Nelone? Playtime is over. You and your friends no longer amuse me. Good riddance. Now nothing will stop me from getting my revenge. No, enkäs mä oon nähnyt tai jo hokevan tätä aikaisemmin. Okei. Okay. Treatment plan. No tää ei oo kyllä, ja tää on B5. Ei, siis, eli toisin sanoen se on level 2. Joo, tää se on. Pääsen ainakin takaisin tonne. Ei kai... Se lähenee. Oliko siinä kaikki? The cardboard boxes are full of discarded materials. There's nothing particularly useful inside. Joo. Noi pistolin ammuksethan on niinku. Yeah. Oh. Herbie. Täh! No ainakin noi. The door is now unlocked. Ja tämähän on se toinen puoli. Jep. Ja mulla ei jäänyt tonne jää. Mitään. Mutta tuonne ylös jäi. Mä joudun siirtelemään niitä tänne.
Eli tavarat laitetaan tähän näin. Missäs tota Magnumin? Oliko ne täällä sisällä? Mä en halua käyttää Magnumia vielä. Toi on Magnumi. Missäs? Ne on täällä, mutta onko ne tässä takana? Joo. Jos nämä kaikki tavarat pystyisi jättämään tähän, niin olisi ihan kiva, mutta kun valitettavasti ei pysty. Otetaan toi grenade launcherkin. Ui. Anteeksi. Ja nyt ei pääse tonne enää. Mietin, että tarviiko mun seivata. Ei kai. Tossa on inkpipponit. Täällähän ei ollut mitään. A safety mechanism seems to have activated and the third temple won't work. Something must have happened to the lower level. No, niin. Sieltä tuli iso Jorma. Kävi päälle. Se sen aiheutti. All right. Sitten mä otan varmuuden vuoksi. Mikä on pahin, mitä voi oikeastaan tulla vastaan? Hunterit. Ko. No, hunterit ei ole niin kuin niin pelottavia. Joo. Granada launcher kyllä näyttää hoitavan kahdella granaatilla ne, että mä voin ottaa granade launcherin mukaan. Ah, missäs tässä muuten on noi? Ne on tuolla. Taitaa olla tossa inkriponit. Mikä toi on tuolla? Ai niin, se on se Magnum, joo. Otetaan se. Toi. Ja jätetään inkriponi tänne. Ja otetaan toi. Tänne jätetään toi. Mä hei tarvittisin ton Grande Launcheri. Kaipa me sitten jätetään tonne vielä jotain muutakin.
niin kuin esimerkiksi toi, ei toi, vaan se veitsi siitä vierestä. Ei! Mä halusin sen veitsen. Kiitos. Mä vien sen tänne. Nyt mä voin jättää sinne sen magnumin. Ja sit mä voin ottaa sen hunting gunin. Ja sit mä vien senkin tänne. Me otetaan Granada Launcher. Mulla on Granada Launcher huntereita vastaan. Ja molotovit limamömmöjä vastaan. Ja pistoli normaaleja zombieita vastaan. Sounds good. Sounds good. Right. Hei, Billy! Saanko arvata, että toi oli se sammakkohirviö, mistä puhuttiin? Hetkinen. Tää käänsi mut tälleen päin. No. Billy kuoli. Taas. Ei voi mitään. Okei, jos ne tarjoaa tätä kanisteria, niin se tarkoittaa sitä, että täällä tulee taas. Limahirviöitä. Nämä kamerakulmat on kyllä. Tuossa on niinku joku hissi. Toimiks tää? The lift isn't working. The power doesn't seem to be turned on. Okei. Tuolla näkyy muuten joku huone. Handgunammo. Siinä on savepiste. Eikö pysty kattoon? Damn area power supply panel. Designate a point to receive power. Power can be supplied to any location up to 2 points away. Change points. Okei. Okay. Joku
puzzle-tyylinen. En mä nyt ihan vielä. Mulle ei mahdu edes toi inkrippuni. No, tehdään tää puzzle nyt sitten. Power can be supplied to any location up to 2 points away. Mut ku... Hä? It's still not getting any power. Apparently the power won't be restored until all points have been supplied. Aha. Okei. Ja se niinku laittaa sen kahteen. Eli jos mä otan tosta, niin 1, 2, 3. Mitä tapahtuu, jos mä laitan sen tästä? Okei. Eli se on niinkun 2. Yksi, kaksi. Mitä tapahtuu, jos mä laitan tommosen, joka jo palaa? Ei mitään. Oli yhdestä kii. Eli toi ei, näihin ei voi laittaa mihinkään, koska silloin se menee 1-2, mutta ei tuonne reunimmaiseen. Eli sä joudut niinku aloittaa näistä. Tai miksi et sä laita tästä? Tai tästä. Ei kun niin se ei mene silloin tonne joo. Mut näistä menee. Tää menee tonne perälle kanssa. Näin. Sit sun täytyy laittaa... Tääkään ei kyllä tule toimii. Ja toi ei mene tonne perälle. Eli jos sä laitat tästä, niin silloin se menee noihin. En mä pysty saamaan tälläkään tätä kyllä. Kun mun pitäisi tähän saada, mutta tää ei riitä tonne. Tääkään ei riitä, tästä jää taas yksi. Se ei oikein voi olla tää. Eli se on periaatteessa pakko olla tässä ainakin. No, kokeillaan. Kyllä joku onnistuu jossain vaiheessa. Tuosta tulee 12, tulee 12, tulee 2.
Riittääks tää? Näin mä. Okei. Okay. It looks like the power has been restored. The monitors currently display images from the treatment plant. Mutta eikö sä, pystytkö sä näkemään niistä mitään? Olisi hyvä, jos niinku pystyis kattoo. Below you can see a cluster of sewer treatment facilities. They appear to have been constructed out of natural limestone caves. Sinnekö mä nyt joudun sitten lähteä menee? Ennen kuin nyt seivataan, niin katsotaan nyt vähän mitä täällä on. Kuulen zombieita ainakin. Hirveä jengi. Se on kaksi ainakin vielä. Kaksi kaverusta. Älä suotta nouse. Ne on kuolleita. Kuolleita kavereita. Nykivät vaan siellä. Okei, siellä on pulloja. Sä tiedät, että jos pulloja ja näitä on, niin... tulee olemaan jotain. Mä laitan nää vaan nyt sillä lailla, että ne näkyy. Että ne on tässä. Kartalla. Mä tuun vielä takas. Mä nyt vaan käy vähän kattelee, että mitä täältä löytyy. Löytyykö mitään? Mä arvasin, että kun... arvasin, kun ne näyttää noita... tai noita saa noita pulloja ja noita, että... täällä on slime-mäni odottamassa. Okei, tää on lukossa. This door doesn't have a handle. There's a square-shaped hole in the door. Ja. Okei. Tää on ihan älyttömän paljon noita pulloja. Various bottles of high proof liquor, almost all of them are empty. The bowls are set as if someone was playing a game.
No ehkä ne oli. The pinball machine is like nothing you've ever seen before. Unfortunately, it's broken and can't be used. There's a space for battery. Hetkinen. Hetkinen. Ja lisää. Malauta on paljon. Täällä on shotgun sellaisia. Saamari, mä pelästyy tätä varjoa, että se on joku. These controls regulate the supply and drainage of water in the tanks and control the rotation of the railing. Use the device. Ei vielä. Siellä on crank handle, mikä nyt onkaan. Ja täällä on puzzle. No okei. Ehkä sitten on aika mennä takaisinpäin. Mutta musta vähän tuntuu, että sä tarvitset nimenomaan sen patterin. Joka on nyt siellä takaisin ihan alussa. Ja sen takia sä pääset sillä hissillä. Hei, oliks tossa seinällä kartta? Jep. Ykkönen. Ei sit sen enempää kerroksia. Ainakaan ei ole iilimatomiestä enää. Olisi ehkä kannattanut jättää niitä tavaroita tonne, kun ei tiedä, että hyökkäskö joku oikeasti taas selkään täältä. Nyt on aika seivata. Mä en ottanut edes seivata sen tairantin jälkeen. Että aika pitkään. Aika pitkään mennyt. No, joo.